Jesper Piitulainen, teillä meni viikon suunnitelmat nyt vähän uusiksi, kun molemmat ottelut peruttiin, niin miten tämä vaikuttaa pelaajan arkeen? No ei, tuossa pelipäivä aamujättin jälkeen tuli tieto tuosta Ilves-pelistä. Totta kai se on tehnyt kaikki lataustoimet ja henkiset työt ja sitten tulee semmoinen tietynlainen loppuhalu. Sitten tuli vielä illalla tämä viikonlopunkin peli on peruttu ja se muutti sitten suunnitelmia tietenkin tälle viikolle. Ja nautitaan päivistä, harjoitellaan, hikoillaan, pystytään reenaamaankin vähän koimmin tuolla salin puolella. Ja sitten kun kutsu käy takas pelitapahtumiin, niin ollaan valmiita. Minkälaista henkistä uudelleen valmistautumista tämä nyt vaatii, kun suunnitelmat menee aika nopealla aikataululla uusiksi? No kyllä, tässä tämän vuoden aikana on oppinut elämään ihan hetkissä. Ei tässä tarvitse murehtia tulevasta muuta kuin seuraavasta päivästä ja seuraava ajankohta, mitä ilmoitetaan, niin tullaan aina paikalle ja katsotaan, mitä maailma tuo tullessa. Ei, nyt treenaillaan tämä ja perjantaipäivä ja viikonloppu huilaillaan ja sitten maanantaina todennäköisesti lähdetään Poriin jo valmistautumaan tiistai-otteluun tällä tietoa. Ja toivottavasti saadaan pelata vielä pelejä. Minkälaisen latauksen tämmöinen tauko tässä vaiheessa tekee noihin loppukauden peleihin? No tietenkin antaa mahdollisuuden vähän harjoitella ja katsoa vielä juttuja, että mitä voidaan loppukaudelle kehittää ja viritellä. Ja tuolla jumppasalin puolella voi jokainen taholla niin kehittää itseensä. Ja nautiskellaan. Kelit hellii meitä ulkona ja kevättä tuloillaan, niin ei tässä tuonne ressata liikaa.